veskokset ottaneet kärkipaikan, ykkösen ja kakkosen. Vivian ja Vanessa, näin kolmas paikalla on Petra Maja. Kyllä se sieltä, kun se tulee, niin... Joo, puuttuisi enää äiti Kaipilan Suvi, joka olisi tuossa lähdössä mukana, niin siinä olisi äiti ja kaksi tytärtä. On sekin muuten nähty joskus, ainakin yhden tyttären toi. Kärkipaikalla on Vivian Mäkelä, kakkospaikalla Vanessa Mäkelä, kolmospaikalla. Sedalle helppo lähteä puhua vaan Mäkelästä kärjessä, niin on aikaisuuden mahdollisuudet kerran joku oikein tällä päin. Katsotaan nyt millaiset... Puoli kierrosta. Sen jälkeen pelissä. No joo, toivotaan. Ja mitäs siellä nyt on tulossa Suvi Perätalon mukaan tuohon kakkospaikan taisteluihin. Siellä oli Vanessa Mäkelä, antoi nyt siimaa, hellitti liian paljon. Ja taas Perätalon Suvi saattaa ulos. Mansikkamäki käytti sen hyväksi ja nousi kakkospaikalle. Ajatko se enää tarjoamaan? Ei. Ja nyt on hyvin lähellä Lintalla tuo A-finaalipaikalla. Tosin siellä on Rekola Hanna, joka on kolmantena. Saman tien lähtee Rekola kokeilemaan. Ei vielä laulu tonnistu. Ajan Petran kärjessä Mansikkamäki Saarella perällä. Tilanne ja kärkeen on noussut Mansikkamäki Saarella menee. Anteeksi, Rekola menee kakkospaikalle. Mä aina sekoitan väreissä Saarelat ja Rekolat. Ja Petra Maja on tipahtanut kolmospaikalle. Tuossa oli yhden sortin kulina. Ja tämä tilanne on edelleen pysynyt. Nelospaikalla on Perätalon Suvi.
Seppo, se tää vähän jännittää, että pysyykö auto ehjänä. Kyllä se pysyy syviin, on kokenut kuljettaja ja viikossa paikalla. Kaksi lähtöä jäljellä ja sitten on jäljellä. Kisarituaali jo. Joo! Veikkaas mikä oli pienin? En tiedä. 12. 13. Pienin. 13 oli pienin ja 14 ja 13 puoli kaikki. En mä siis nyt niin tarkkaan katsoa. Tuo viimin oli semmonen, että se suhautti vähän tuolta vinosta ja se näytti 13,5. Niin toi Asko sanoi, että se 14-15. Joo. Että kyllä silloin pitäisi kestää. Joo. Oliko se päällä? Hyvä. Pitää muuten ottaa sun haastattelu sitten. Otetaanko nyt kisapäivän haastattelu? Haastatteluaikaa ruokailua niin kuin... Aika lailla niinku viimeisen päällä tälleen näin. Tulee pitän päätyä hae oma jakkara tuolta. Nyt tulee kyllä semmoista lähikuvaa, että mä en tykkää yhtään. Mitä saa kloittaa? On kuule. Saat. Piffiä. On vähän. Ja valkoisen paljon perunoita. Mä kerran. Oliko tää tarja sulle? Juu, mennessä juttu. Kisat olis niinku ajettu ja naisteluokka taputeltu. Mitkä fiilingit? Ihan hyvät fiilikset, että auto oli semmoinen, että sai vähän harjoitella, että alkuerä meni ihan niin kuin omaan piikkiin, että siin toi. Vähän opeteltiin lähtökierroksia ja sitten vähän niin kuin välitystä laatikosta ja millä vaihteella mennään mihinkäkin. Ja mokasin sitten sen tosiaan sen lähdönkin siihen huolella. Mä en ensimmäistä kertaa ikinä ottaa vilppilähdön. Mä en tiedä mitä mun päässä tapahtui, koska mä en nostanut kytkintä mun painokaasua. Ja en saanut vilppiä. Siitä tuli ykkösenä maaliin, mentiin välierää. Välierä meni tosi hienosti, se oli oikeasti tosi hieno ajaa ja kiva ajaa ja siinä onnistui lähtökin ainakin jotenkuten. Ja sai ykkösenä ajaa, niin sai päättää koko ajan omat ajolinjat ja ei ollut ketään niin kuin hidastelemassa edessä. Ja se oli hyvänäköistä ajoa se, kun ajoi ykkösenä. Se oli joo, mä tykkäsin kyllä, että oli hauska. Ja auto menee just sinne, mihin haluaa sen menevän, että auto kääntyy niin kuin todella hyvin ja on niin kuin tosi hyvä auto ajaa, vaikka moni
mulla on käynyt kuittailemaan siitä, että 600-sesta ei saa ikinä hyvin ajettavaa, mutta mä tykkään kyllä, että tää saatiin. Tässä oli ehkä pientä semmoista, mutta saatiin toimii tosi hyvin. Ja... sitten mentiin, mihinkäs me mentiin väliin, eikö tonne semifinaaliin. Vähän harmittaa se, että oliko tuuppareis niin, että pääsi suoraan välierästä A-finaaliin. Olisiko se ollut sillä lailla, joka voiti välierän, niin sillä kaavalla olisimme suoraan A-finaaliin, mutta naisissa mentiin. Neljä meni semifinaaliin. Niin semifinaalis, mä en tiedä oliko mun liikaa kierroksia siinä lähdössä vai ei. Mä en tiedä mitä siinä tapahtui. Se alkoi ainakin puskea niin kuin lämmin sisälle se auto. Et mä en tiedä oliko renkaat vähän kuumat. Ja sit se alkoi olemaan vähän semmonen niinku liukas ajettava tuo radalla. Ja tipuinkin sit heti jäin niinku viidenneksi. Toki siinä autot parani vieressä koko ajan, kuskin parani vieressä koko ajan, että omat ajotaidot ei riitä vaan siihen, mitä niinku nykypäivä A-finaali naisissa on. Ja ajoin viidentenä, muistaakseni koko ajan tuli maaliin viidentenä, siitä suoraan sijoituserään. Niin kuin, että auto ei sammunutkaan välissä, se oli vielä vähän kuumempi ja samanlailla se oli taas tosi liukas ajaa. Ja sit olin niinku, muistaakseni olinko kuudentena vai viidentenä ja sitten Janina pyörähti just ennen maalilippuun, niin pääsin sit sen ohitten niin siinä. Mutta että mä oon kattonut GoProt ja kaikkea, mä en todellakaan tiedä sanoa, että niinku mitä siellä tapahtuu. Että tapahtuuko vaan se, että en osaa ajaa, että tarvitsis päästä enemmän reenaan ja enemmän ajaan, että pysyis muitten mukana vai. Mut sillain niinku ehjä kisa kuitenkin ja joo, auto jäi, aika paljon. Joo, auto jäi ehjäksi, että siinä sijoitus eräs muistaakseni niin kahteen, kun mä lähdin sit ulkoon. Putosradalta, tuollaisella 600-sella mä olin heti niin ulkona ekas mutkassa, niin... mahdoton tehtävä. Joo, sieltä tuli kartaani sitten ja painoi mua pikkas enemmän tonne pehmeelle, mutta pääsin nouseen sieltä onneksi pois. Ja sit kun sain auton vaihtua vauhtiin, niin Janina tuli sit vielä ohi, että se osui muuhun vähän, mutta se tuli tosi nätisti. Että se nyt oli niinku, että mulla ei vaan ollut vauhtia siinä niin paljon, että mä olisin niinku päässyt siitä, mutta että... sai ajaa 4 lähtöä, on siihen tyytyväinen ja kuitenkin meitä oli 25 kilpailijaa naisissa. Nyt täytyy toivoa, kun Ville ajaa, että auto niin jää. Sä niinku 9. Joo, 9. mä olin niinku koko sijoituksissa sitten, mutta kyllä se vähän kaivelee, että silloin pari vuotta sitten oli melkein aina A-finaalissa ja nyt sit kun oli 1,5 vuotta suurin piirtein pois pelistä, että ajoi vaan ihan yhtä tai kahta kisaa, niin ei pysy se tatsi päällä, plus että mulla on tullut jännittäminen mukaan, niin ne varmaan vaikuttaa jonkun verran sit tohon ajoon, että ei muuta kuin reeniä vaan ja paljon pikkukisoja, niin se sit taas saa sen tatsin päällä. Ei muuta kuin kilometrejä alle. Pääasiat on niinku hauskaa ja pääsee ajan. Kyllä. Nyt ollaan käännytty sunnuntai puolelle ja auto on ehjä ja ajamaan. Ja sitten ajaa Ville yleisen ja sitten laitetaan meidän äiti ajaa 25 vuoden jälkeen. No niin, odotellaan miten tässä käy. Mä menen ostaa herkkuja. Mitä herkkuja? Joo, ei sillä tuulilasille näytä saa kohtaa tee mitään, kun auto on täynnä.